Aikuisten päiväkoti. Aikuisten päiväkoti. Työelämän tuhinaa ja tunteiden taikaa. Välitunnilla Ilona, Samppa ja Pörni. Voitaisiinko leikkiä yhdessä? Hei, Samppa, haluatko kertoa, miten tämä meidän, koska sä oot nyt tavallaan olennaisin lenkki, miksi me tässä huoneessa tänään ollaan? No itse asiassa olennaisen lenkki on sinut ja minut yhdistänyt henkilö. Totta. Nimeltä mainitsematon. Ja siitä, jos mennään vielä historiaan, niin omat vanhemmat ovat. Niin on, hänetkin on joku tehnyt. Kyllä, se on ihan totta. Ja sitten mennäänkö niin kuin evoluutioteoriaan vai? Few hours later. Niin. Ja sitten oli se omena, mitä se yksi haukkasi. Mutta jos mietitään, että porukalla on hektinen bisnespäivä ja siinä pitää niinku päästä nopeasti omenaan, niin mikä? Kyllä. Me ollaan tässä sen takia, että minut ja vastapäätä istuvan Ilonan yhdisti henkilö X, joka sanoi, että teidän pitäisi jutella. Henkilö X oli oikeassa, me ollaan juteltu. Useasti. Sitten me juteltiin lisää, sitten me käytiin lounaallakin ja sitten me saatiin idea, että nämä meidän ideat on kyllä niin hito hyviä, että me halutaan nauhoittaa näitä. Sitten mukaan saapui herra pöydän toiselta puolen myös, Pörni. Niin mä tulin auttamaan teitä. Niin. Painamaan jotain rek-nappulaa. Niin, sä tulit painaa rek-nappulaa. Tekee johtotöitä pöydän alla. Kyllä. Ja hän puhui johdolle, koska johtoa kiinnostaa. Kyllä. Johto alkoi inisemään. Se oli meidän ongelma. Se oli totta. Ja miksi me ollaan tässä? Meitä kaikkia yhdistää se, että me ei ehkä uskota siihen, miten se nyt sanotaan. Mikä ehkä yleinen näkemys tietyllä tavalla halutaan haastaa se, että tarviiko kaiken olla niin kylmää ja bisnestä, miksei voida mennä ihminen edellä. Niin. Ehkä sellainen niinku idealistinen usko lämpimään sisimpään myös business-kontekstissa, niin Kyllä. on se, mikä meitä yhdistää. Pörröä, ihmiset. Niin. Ja siitä se ajatus kai sitten lähti. Aikuisten päiväkodista. Aikuisten päiväkodista. Ja sitähän tää on. Niin. Välillä. Niin. Hullun mylly. Niin kuin elämä ylipäätään. Niin nimenomaan. Mutta miten toi nimi muuten tuli? Sekin tuli, kun tavattiin ekaa kertaa meidän kolmas upea jäsen Pörni. Niin meillähän oli siis sun kanssa vasta ensitreffit silloin. Niin miten toi nimi niinku kristallisoitu? Kun me mietittiin, että mikä tää homma on, mitä me yritetään saada aikaa. Siellä oli muutamia muitakin ehdotuksia. Niin oli. Jossain kohtaa tuli se huukopeikko. Kyllä, viimeistä viedään. Niin, mennäänkö metsään? Mutta miten siitä päästään päiväkotiin, niin ei mitään hajua. Me ei nauhoitettu sitä sessiota. Ei. Ehkä se oli jotenkin siitä, että puhuttiin, että välillä tämä homma on kuin lastentarhassa. Että niinku me ehkä niinku tartutaan semmoisiin asioihin, mikä ei välttämättä ole niinku työelämäaspektia, mutta ne taas tavallaan sitten voisi tietyllä eri näkökulmalta olla työelämäaspektia. Varsinkin tämä ATK-maailma, missä me kaikki toimitaan, niin tämä on semmoista, omanlaistaan bisnestä, jossa on kovat arvot ja totta kai tuloksellisuus sun muu. Mutta se, että kun tosiasia on se, että sen tekee kuitenkin ne ihmiset. Ja yleensä ihmisille. No vielä. Käytännössä. Pääsääntöisesti. Ainakin vielä vielä nykyään, kun tulee tekoälyä. Me ollaan puhuttu meidän yrityksessä paljon siitä ihmiseltä ihmiselle. Siis tosi paljon itse asiassa. Ja se on ihan nyt kantavana voimanakin ollut, että sitä tämä on. Sen ostaa sen tuotteen ihminen, sen palvelun ostaa ihminen, sen myy ihminen, sitä käyttää ihminen, sitä tukee, sitä konsultoi ihminen, sitä markkinoi ihminen. Nimenomaan. Eikö kaiken pitäisi sitten rakentua sen nimenomaan kestävän bisneksen näkökulmasta ihmisten hyvinvoinnin varaan. Niin, ja yhteistyökykyyn. Se on B2B:tä. Niin on. Ei siis B2B:tä, ei, just tämä. People to be. Joo, näin. Person to person tai people to people. Miten se halutaan suomalaista? In Finland we have this thing called rally. Yes. Ja ollaan muuten onnellinen kanssa taas. Taas peräkkäin. Hyvä me. Kyllä. Mutta tästä tuleekin niinku itsellä tämä meidän niinku tärkeä teema tässä koko niinku podissa, mikä on taustalla, niin tämä aikuisuus tai aikuisten päiväkoti, kun meillä oli se nimi skapa, mitä kukaan ei muista, että miten me tähän tultiin. Mutta se aikuisten päiväkoti ja toi, kun sä sanoit Samppa, että ollaan kaikki ATK-bisneksessä ja ATK-alalla, joskus tää on vähän tällaista lastentarhamieninkiä, niin kuin varmasti kaikissa työyhteisöissä ja kaikilla toimialoilla, niin
millaista se aikuinen käytös sitten olisi tai mitä se on tai milloin ihminen voi sanoa, että on aikuinen tai hän käyttäytyy kuin aikuinen. Mitä on aikuisuus? En minä tiedä. Kertokaa te. Niin, onko se sellainen status, mikä voitaisiin ottaa pois, jos ei käyttäydy kuin aikuinen, niin mikä se sitten oot, mutta... Niin, aikuisuus kaiketi. Lain mukaan sä oot aikuinen, sä oot 18. Oot sä täysi-ikäinen, oot sä aikuinen? Mä en tiedä, mä ainakaan suostu olemaan aikuinen. Niin ikinä suostunut olemaan aikuinen. Mä oon joskus ollut. Niin. Jäkkiä lähi pois. Joo, heräsin ja tajusin olen aikuinen. Oi, ihanaa. Niin, anteeksi, mä oon väärässä paikassa. Nyt täytyy poistua. Joo. Siis sekin on niin jotenkin niinku käsitteenä semmoinen, että niinku en mä ainakaan osaa sanoa, mitä pitää olla. Mä muistan yläasteella, me vanhan kaverin Vesan kanssa, kiva jos oot kuulolla, mutta juteltiin, me oltiin varmaan 9 tai 8, eli siinä vahvassa kypsässä teinipojan murrosiässä. Oi. Juu, se oli hieno aika. Niin todettiin, että meidän rinnakkaisluokalla oli pari sitten naisoletettua siinä ja ne käyttäytyi meidän mielestä ihan hirveän aikuismaisesti. Joo. Ja me todettiin, että ei meidän tarvitse vielä olla noin aikuisia. Me voidaan olla vähän tämmöisiä keskenkasvuisia poikia, mitä me oltiin, ja ollaan me varmaan vähän vieläkin. Siis sehän on tunnistettu tosiasia, että naiset kehittyy vähän aikaisemmin Kyllä. ikuisesti, mutta Kyllä. joo, ei vielä lähde tähän, mutta mikä ne teidän mielestä tekisi niistä naisten tai tyttöjen käytöksistä aikuisempaa? Mitä ne niinku konkretian tasolla oli? Ehkä se oli semmoinen, että just siinä hetkessä jotain tämmöistä vekkulimaista käytöstä tai jotain, jos vaikka tykättiin jostain tytöstä tai toiset tykkäsi, mistä tykkäsi, niin vähän semmoista katsottiin, että no niin, toi nyt on tämmöistä lapsellista toimintaa ja jotenkin epäsovinen. Tietyllä tavalla oltiin menty ehkä siihen yhteiskunnan muodostamiin normeihin siitä, että mitä odotetaan aikuiselta sovinnaista käytöstä ja niin kuin vähemmän impulsiivisuutta, vähemmän pää alas rekissä pyörimistä ja niin päin pois. Voisiko sanoa, että sellainen pikkuinen leikkimielisyys, mikä lapsia ja niiden käytössä leimaa, niin se alkaa loistaa poissaolollaan ehkä valitettavasti. Sitten niin. Ja siinäkin mä veikkaan, että ryhmä tekee niin kuin kautta. Mä aloin miettiä, että missä välissä itse on niin kuin, tiedätkö, että onko se nyt aamulla herää yksi aamu ja nyt ei muuten enää leikitä. Nyt musta tuli aikuinen. Vaan että se on se ryhmä, joka... Todellakin, me ollaan sosiaalisesti virittyneitä eläimiä. Ja yhtäkkiä joku siellä sanoo, että tämä ei ole ok, ja sitten kaikki muut alkaa, että totta, toi ei muuten enää ok, ja sitten se yhtäkkiä... Niin, ja sitten äkkiä se, joka sanoo sen, on just semmoinen ryhmän tietynlainen auktoriteetti. Kyllä, niin. Kova jätkä, kova likka tai joku, mikä nyt ikinä onkaan, ja se on semmoinen, jota katsotaan vähän, että no nyt se Pörni sanoo, että tämä ei ole ok, ei tämä ole ok. Niin, yhtäkkiä niin kuin herran, no ei, tämähän on muuten lapsellista. Niin. Tämmöinenkin hieno sanonta, lapsellista, että joku niin lapsellista käyttäytymistä niin. Jos toistepäin kysytään, että mitä on aikuisuus, niin mikä sitten lapsellinen käyttäytyminen on. Niin on se lapsellista käyttäytymistä, onko se aikuisellista käyttäytymistä? Love that term. Voidaan varastaa. Mutta voiko aikuisellinen käyttäytyminen olla niin kuin aikuisella toteutettavaa lapsellista käyttäytymistä? Nyt ollaan semmoisessa... Niin tässä vaiheessa on jo perjantaita, niin näillä syvyysleveleillä. Niin. Mutta jos toi on termi, mikä ilmentää noita asioita, niin mieluusti otan sen käyttöön. Niin, mutta siinäkin on semmoinen niin kuin negatiivinen klangi, eikö ole? Että käyttäytyy lapsellisesti. Ei se ole, tai voiko sitä käyttää jotenkin positiivisesti? Ei, kiva, sä käyttäydyt lapsellisesti. Niin. Tai itse ainakin ajattelee, että tiedättekö, 2 lapsen äitinä ja kun näkee sitä niin kuin huikeata elämänvoimaa ja ajattelun rajattomuutta ja omien vahvuuksien sanottamista ja uskoa ja unelmointia, niin ei estäs. Tiedättekö, voisin napata. Niin, että se pitää olla itse asiassa positiivista. Niin, nimenomaan. Jes, mä käyttäydyn kuin lapsi. Niin. Lapsellista käyttäytymistä, jes. Niin, tähän on mahdollisuus kääntää tähän. Niin, positiiviseksi. Niin, nimenomaan. Ei ole niitä luotuja normeja, paineita, mistä ikinä, yhteiskunnan, koulun, perheen ulkopuolelta, kaveripiireistä. On se oma lapsenmielisyys. Toi on niin totta. Ja pakko sanoa tuohon vielä yhteisövoimaa ja siihen, että se on sellainen joukosta alkava efekti monesti, että käyttäydy nyt kun aikuinen, että riippuu ihan just täysin ympäristöstä ja kontekstista. Esimerkiksi mä oon tällainen ihminen, joka harrastaa paljon lounastreffejä. Ihmisten kanssa oli just lounaalla ihan business-mielessä, niin tällaisen yhden mielenkiintoisen
mielenkiintoisen tahon kanssa ja hän kertoi hänen larppausharrastuksestaan. Ja siinähän nimenomaan hän on siis ihan aikuinen mies, varmaan en osaa arvioida, mutta about no ainakin yli 40. Kertoi, että kuinka hän rakastaa larpata ja kertoi siitä ihanasta lapsenomaisesta maailmassa, missä he keskenään ovat, niin siellähän aikuinen käytöshän olisi ihan kirosana, mutta sitten kun viedään työelämäkontekstiin, niin jotkut joskus ehkä ovat päättäneet tai alkaneet ilmentää käytöstä, jossa tällainen tietty leikkimielisyys ja muu loistaa poissaolollaan ja kuinka se on niin kuin puhuitte yksilön voimasta, että yksikin niin kuin vahva tyyppi siinä voi lähteä aika lailla niin kuin isosti ohjaamaan sitä, että miten muutkin käyttäytyy tai miten on suotavaa käyttäytyä, niin tiedättekö toi työelämän kulttuuri, niin se on vaan joidenkin ihmisten käytöksestä rakentunut. Sekin. Tohon, mikä niinku on nyt monistunut lähtökohtaisesti niinku moniin yrityksiin tässä maapallossa, että näin on suotavaa käyttäytyä. Vaikkakin sitten taas miettii jotain Silicon Valleyä ja tällaisia, niin siellä innovointikyky ja siellä lapsenmielisyys ja avoin mieli, mahdollisimman laaja tajunta on kilpailukykyä tuottava tekijä. Niin toi on niin kuin jännä juttu, se tiedostetaan, että sitä tarvitaan, mutta sitten arkielämässä niin kuitenkin monesti aikuismaisempi käyttäytyminen on se juttu. Niin se on se ryhmäpaine siinäkin. Niin, se on se ryhmäpaine ja sitten miettii se, että niinku me Pörnin kanssa aikanaan tehtiin hommia samassakin firmassa, niin kyllä mä muistan niinku meidänkin yhteistyöstä semmoisia niinku hetkiä, että milloin saatiin hyviä juttuja aikaa. Meillä oli tosi rentoa, semmoista niinku... Joo, se on niinku palaveri, tuossa oli taas noita flappitauluja. Niin, ei se ole semmoista, että no niin, jaetaan puheenvuorot, Pörni puhuu, Ilona puhuu, Sampa puhuu ja tja. Vaan se, että niinku, vähän niinku ollaan niinku ellun kanat ja hypitään pöydällä, mutta silloin kun se tekemisen meininki ja se porukka on hyvä. Ja siinä on semmoinen yhteinen hyvä henki, se psykologinen turvallisuus on hyvin läsnä. Niin se tuloskin, se vaan ikään kuin tulee sieltä. Ja kun ei ole toi käyttäytymissääntö, just mitä sanoit, että Samppa puhuu, Pörni puhuu, Ilona puhuu, niin. Kun ei ole sitä niin kuin, okei, no vastuutus tietyissä asioissa on hyvä, mutta varsinkin hetkissä, jossa pitää synnyttää jotain uutta ja tehdä magiaa, niin siinä sellainen aikuismainen, tiedättekö, jaottelu ja roolioletukset, niin ne tulee vaan sössiin kaiken. On niin kuin mielestäni ihan sama tässä, niin kuin voi miettiä tätä podcastia. Me tultiin tähän näin ja oliko meillä jotain ideaa tai muuta vastaavaa. Että jos se lähtee suunnittelemaan liikaa, että mitäs me nyt tehdään struktuuri, sitten katsoo yhtäkkiä se, että free flow tai keskustellaan jostain, koska nyt me katsottaisiin heti, että mutta sun piti sanoa tähän jotain, eikö niin? Niin, ja nythän meillä ei kellään ole mitään muistiinpanoja edessä. Ei, koska me otettiin tietokoneet pois, koska johdot alkoi että se on siitä kiinni, mutta se ei ollut siitä kiinni. Se ei ollut siitä kiinni. Se on vaan toi yksi mikrofoni. Mutta pakko lähteä tästä nyt laukalle, mitä puhuttiin, että tässä me ollaan nyt hetkessä ja free flowta ja näin, niin onko osa myös aikuisuutta valitettavasti, että meiltä on mennyt kyky nauttia hetkestä niin vahvasti, mikä taas sitten erottaa meitä ehkä tästä lapsenmielisyydestä ja avoimesta mielestä, että jotenkin siellä alitajunnassa tai jossain, kun nämä päivät on niin puukattu täyteen Teamseja ja mööttejä ja palavereja ja muita, niin onko se siellä koko ajan puskevana voimana takaraivossa ja se kyky heittäytyy, nauttii hetkessä, pysähtyy niiden ihmisten ja aiheiden äärelle, niin on sellainen valitettava juttu, mikä mielletään myös aikuisuuteen. Ja sitten tästä ainakin itse koen, että johtuu monesti se, että ei oikeasti kohdata toisiamme, eikä kuunnella, mitä toisella on sanottavaa. Tuohon ehkä niinku just samaan asiaan toiselta näkökulmalta, että miksi tuohon on menty tietyllä tavalla, niin se yksilön vastuu sitä omasta ajan käytöstään. Että niinku kun on ne kalenterit täynnä, valitettavasti tosi monella on, että siellä pitäisi olla niitä tyhjiä slotteja, koska ne mikrotauot ja niiden niinku merkitys, ihan tutkitustikin, niin kuinka tärkeitä ne asiat on sen kannalta, että sun mieli pysyy virkeänä. Ja sitten jos se on just että sulla on minuuttiaikataulu, niin sitten me mennään tohon. Että se, että niinku sitä ikään kuin sitä, mitä mä haluan sanoa, on se, että sitä niin kuin vapaata lapsenmielistä, lapsellista käytöstä ei voi vaan kytkeä päälle. Vaan se on niin kuin kaiken tietyllä tavalla summa.
On siis nimissä niin sääli, että sitten koko viikko mennään niin kuin hirveässä sumussa ja sitten se ainoa, mitä odotetaan, on se viikonloppu. Että Niin, 2 joo. päivää. Ja sitten mitä, ootko silloin lapsellinen? Ei, kun sä röhnötät siinä sohvalla. en jaksa Niin. mitään. Ja kohta tulee maanantai, sunnuntaina aletaan miettiä, että maanantai mulla on palaveri heti 8:00, niin pitäisi varmaan valmistella. Joo, se on aika kaamea ajatus siitä, että niin kuin eletään vaan viikonloppua tai lomia varten. Vaan se, että niin kuin sitä työelämästä. Mutta eikö tämä, niin kun tästähän käytiin silloin keskustelua, kun korona-aika tuli. Ja sitten ihmiset alkoi olla niin kuin enemmän kotona. Ja sitten tuli sitä, että kotonahan samalla kun sä teet töitä, niin sä voit vaikka pestä pyykkiä, no onko se rentoutumista tai muuta. Eilen. Mutta siitä käytiin paljon keskustelua, että saako työajalla laittaa sen pyykkikoneen päälle. Tai että kun sä oot kotona, niin on ehkä helpompi tehdä se kävelylenkki, kun jos sä oot jossain keskustassa töissä, niin ei välttämättä tee mielikään, mutta että kotona voinko mä lähteä sinne? Tehdään se työaikaa. Kyllä. Voit. Niin voit, nimenomaan. Ja That's the point mun mielestä. Niin, eilen käytiin yhden kollegan kanssa yhden ison projektin suunnittelua läpi. Mä siinä laitoin jo sukkia, mulla tippui sukka lattialle ja samalla kohtaa mä näin siinä kengän, tuli idea liittyen siihen projektiin. Ei siitä olisi tullut, jos mä olisin istunut siinä työpöydän äärellä. Nimenomaan. Niin. Mutta saada Niin sellainen siis- peuhaamisaikaa ihmiset, tiedättekö, on sitten niin kuin töissä ulkopuolella. En nyt halua mitenkään kaksimielisesti tuoda tätä ilmi, mutta silläkin nyt kun on sen paikkansa. sanot. Niin, ja nyt se kaikki ajattelee Niin. sitten. Kaikki Ja nyt me vielä kaivettiin sitä kuoppaa. Niin, no se on Se on ohitettu aikaisemmin. Se on se. Mutta me ei jääty kiinni tähän niin kuin lapsellisesti tähän peuhaamisaikaan laisinkaan. Ei Mutta ollenkaan kerrottavia. aikuismaisesti mennään eteenpäin. Mutta sen tärkeys ja ihan oikeasti niin kuin tiedetään, että kun on, päiväkodissa leikitään jatkuvasti, kouluissa on ne välitunnit, niin mihin se sitten, kun kasvetaan, se tarve niille välitunneille on oikeasti aidosti hävinnyt. Ei mihinkään, sehän on niin kuin vielä suurempi kuin ennen. Meillä on kahvitauot. Mitä se on? 5 minuuttia. Lakisääntö. En mä tiedä. Onko tässä lakia mukana? Ja siis täytyy sanoa, että meillä on niinku, siis huikeita organisaatioita tämä maa täynnä ja itsekin onnekkaana sellaisissa töissä, että sinällään niinku ymmärretään todella tällaisten asioiden tärkeys, mutta ehkä niinku enemmän just sitä, mistä puhuttiin aiemmin, että aikuinen ottaa vastuun siitä omasta ajankäytöstä ja miettii sen hyvinvoinnin ja leikkimielisyyden ja kaiken näkökulmasta, että miten ne päivänsä järjestää, niin onko aikuisuutta just se, että osaa niinku tavallaan designata omaa elämää tarpeeksi fiksusti, että on aikaa leikille, on aikaa sit työlle ja asioiden edistämiselle, että itse ainakin näen, että joo, se on aikuista ja sitä mä oon itse vähän pyrkinyt itselleni niinku kasvattaa voimavarana, koska mähän oon aika häröpolla luonteeltani niinku for real, mutta sitten mä oon huomannut, että nämä jutut, kun ne saa kondikseen, niin vitsi, mikä niinku tunne ja mikä lisäarvo ja laatu elämään sitä kautta tulee. Kyllä, ja sitten tuohon niin jatkopallona se, että kun aina sanotaan, että niin kuin leikki on lapsen työtä, niin miksei työ voi olla aikuisen leikkiä? Sepä se. Että niin kuin se, Onpa että hienosti sanottu. Niin, kaikki Sulta nyt tehtävät. sointuu nämä erinäköiset käännöt tähän. Niin, Joo. se on Ootko miettinyt? slogan-kone. Kyllä. Niin. Tehdään oma Jakson nettisivuja. nimiä tulee. Ne. Me aletaan teettää Niin. paitoja, mihin sanoo No, näitä se- sloganeita. Joo, niin. Nyt Mutta niin. just nimenomaan hyvä pointti. Niin, koska jos se niinku unohtaa, siis se palaa edelleen siihen, että silloin kun me tehtiin Pörnin kanssa yhdessä duunia ja niin kuin nykyisessäkin, niin se, ei se nyt ole aina niin kauhean aikuismaista. Ja silti tulokset tulee, koska se tavoitteet on korkealla, tekemisen mentaliteetti on korkealla, mutta ei sillä nyt ole niin justiinsa väliä, että niin kuin, onko se niin sovinnaista ja onko se nyt niin konstruktoitu ja kaikki niin kuin Sepä se. mallilleen pöytäkirjan mukaisesti ja jaada. Ja nyt pellossakaan voidaan elää, se on päivänselvä asia. Mutta se, että niin kuin se, tavallaan se mindset siihen, että niin kuin täällä ollaan niin pirskatin paljon päiväajasta niin kuin elämästä täällä työn parissa. Niin miksei sitä tehdä semmoista, että se on oikeasti se työ on aikuisen leikki. Ja pakko ottaa vielä tuohon niinku ideasta, että kun yleensä pitää keksiä joku idea, niin sitten siihen varataan just se 2 tunnin palaveri, että tästä brainstormataan. Ja sitten monet sanoo sitä, että se paras idea tulee sitten, kun on kotona suikussa tai Just tää, sukka jossain tippuu. muualla tai sukka tippuu lattialle, koska tuossa on kenkä. Niin, niin se voi tulla jossain ihan muualla. Sepä se. Että jos meillä on enemmän näitä kohtaamisia, koska nyt se on se ainoa paikka, missä me kohdataan, sen takia meidän pitää ottaa, että mä voin kertoa sulle, mikä mun ongelma on. Mutta jos se olisi niinku luontaista, että me voidaan niinku päivän mittaan kohdata ja sitten yhtäkkiä, hei, keksin idean. Kyllä, ja mä oon huomannut se, että totta kai niin kuin kaikilla on ollut, sanotaan niin kuin
miellyttävämpiä, hankalempia työtehtäviä, matkan varrella erilaisia töitä, yhtään ketään eriarvottamatta. Niin kyllä silloin, kun töissä on ikään kuin hyvä olla, niin se vapaa-aika myös pulppuaa enemmän niitä ideoita liittyen siihen työhön. Kyllä. Joo, ja se ei niinku huono asia, että se tulee siellä suihkussa. Tätä mä just haen. Työasiat mielessä. Just näin. Että Ja se paremmin siellä, se. kun keskellä yötä heräät siihen. Niin, on sitäkin tullut tehtyä. Joo, mä stressaan sillä, että on 2 asiaa. Unissani teen töitä ja sitten vatsaongelmat. Mut hei, Henkilökohtainen avaus. siis, hei pakko toi hyvä nyt tuoda henkilökohtaisesti peliin mun toimesta, mutta toi stressi, hei, terminä, mitä sä nostit esille. Onko se semmoinen osa, mikä on aikuisuutta? Stressaaks lapset? No kai nekin stressaa, mutta mikä homma? Miksi tuntuu, että se monesti kumuloituu nimenomaan aikuisten mielessä? Niin, koska mä veikkaan, että niin lapsilla se voi olla niin kuin jännitystä. Niin, se on siis jännitystä. Jotain uutta on tulossa, onko se stressiä vai sitä, että mä jännitän. No sitä kai stressi muutenkin on, että ei oikein tiedä, mitä tästä projektista tulee. Mun olisi pitänyt tehdä tämäkin juttu, jos se alkaa stressaamaan. Niin, mutta taas sitten, mutta sitten taas ehkä aikuisella se stressi ei lopu siihen jännityksen purkaantumiseen. Ei. Sepä se. Esimerkiksi se, että kun on ollut näitä tuo lapsitöihin päivä, niin itsellä ei lapsia ole, mutta viime lapsitöihin päivään, niin veljenpoika 5V, Joo. niin kyllähän sitä jännitti. Kyllähän sitä jännitti tulla tänne, että mikä on homman nimi ja näin päin pois. Mutta sitten kun se jännitys ikään kuin purkaantui, niin ei, sitten se vaan meni. Sitten se vaan meni, se meni piirsi, leikki VR-laseilla ja saatiin vanhemmille kalliit joululahjatoiveet ja niin päin pois. Mutta aikuiset alkoi stressaa se. Niin sit jo. Eli siis lapset luo stressiä. Niin kuin se, kyllä, niin kuin, kyllä. Se on kyllä todistettu fakta. Niin, mutta siis se, että niin kuin sitten taas aikuisella se kumminkin pysyy se alitajuntainen ajatus siitä, että sitten tässä on näitä muita asioita ja niin kuin, osataanko me päästään irti siitä niin kuin sillä lapsenomaisesti, vaan heittäytyä siihen tilanteeseen, olla siinä läsnä. Plus, että siitä on tehty sellainen niin kuin juttu, että se on niin kuin ihan ok stressi, se kuuluu aikuisuuteen. Että vähän stressaa tämä juttu. Niin. Ja sen jälkeen kaikki yhtäkkiä stressaa. Sepä se, ja toi on oikeastaan tarttuva ilmiö. Että jos ne palaverit on tollaisia, mitä Samppa sä toit, että hei, että se on tosi leikiomasta ja villisti ideoidaan ja ollaan, ei todellakaan niin kuin formaalisti tai käytetä formaaleja metodeja, niin sitten taas saaressamme, jos jollain, vaikka kun puhutaan taas, että me ollaan niin kuin joukko eläimiä, niin jos jollain on sellainen vähän niin kuin stressaantunut olotila ja hän luo jo presenssillään sellaisen niin kuin yhteisen vähän niin kuin väreilevän ilmapiirin siihen palaveriin, niin kyllähän se stressi mukavasti se tarttuu ja sellainen tietynlainen mindsetti myöskin sitä kautta, että hei, aivan, pitäisikö meidän olla huolissaan? Sitten tulee sellaista joukkopelkoa ja pakoa ja kauhua, että aivan. Niin silloin ihan huikea voima suuntaan ja toiseen. Sanojen voima ja merkitys. Se, että niin kuin itse koittanut opetella siitä, että joku kysyy, niin kuin esimerkiksi me treffattiin tuossa ennen tätä nauhoituksen aloitusta, että niin kuin miten menee, niin muista tarkkaan miten mä sanoin. Mutta yksi asia, mistä mä oon yrittänyt päästä eroon, on se, että niin kuin no miten menee? Aika usein vastaus, että no ihan hyvin. Ja sehän nyt tarkoittaa suomenkään sitä, että no menee hyvin. Mutta siitä ihan sanasta mä oon halunnut eroon. Jos kysytään, että miten sulla menee? Mulla menee hyvin. Joo. Kiitos kysymästä. Ei ihan hyvin. Se vähättelee sitä. Jos menee hyvin, niin sano se ääneen. Joo. Päästäänkö tästä taas sitten niin fuusiota, mitä aikuisuus on, niin se on avoimuutta. Mahdollisimman suoraa puhetta, mutta ystävällistä sellaista. Kyllä, ja sitten se niin kuin, jos ajatellaan niin kuin pelataan siihen lapsuuteen, niin mitä aikuisuuteen, mä ehkä nyt hyppään vähän eri aiheeseen, mutta tietyllä tavalla se tuohon ihan ja se niin kuin, että lapset leikkii esimerkiksi supersankareita. Ne on jotain semmoinen, ne on Batman, Superman tai jotain muuta, Aquamani, ja ne painaa menemään ja me ollaan vaan ihan hyvin. Niin mitä hittoa, että eihän se nyt näin pian mennä. Totta. Vaan se, että niin kuin, miksi on ne niin kuin ymmärretyt fyysiset kaikki muut rajoitteet. Että miksei vaan voi olla ihan hyvin ilman sitä ihan. Hyvä pointti. No ne pienet sanat. Tästä on paljon keskusteltu itse asiassa just niitä sanojen merkityksen ja voimasta, että jos niin kuin vitsailenkin puhutaan jotain, että niin kuin kenties vähän nauraskellen väheksyen tai jotain, jostain työinstanssista tai jotain muuta, niin se on niin kuin se muovipullo, kun sitä puristat, niin siihen jää se lommo.
Vaikkei se olisi niin kuin paha juttu niin sanotusti. Mutta just tää. Niin. Sen saat suoristettua, mutta nyt siinä on se pieni tait. Ja ainakin se helpommin menee siitä uudestaan lomolle. Ja sama varmaan on just tämän stressin kanssa. Että jos koko ajan on pientä stressiä, niin kysyt jotain, mitä vähän kiirettään tässä on pidellyt ja vähän stressiä on, ja sitten tehdään semmoinen jokapäiväinen sana. Niin. Ja sitten yhtäkkiä sitä onkin. Niin ja voisiko tästä vetää niinku yhteen, on sitten toi niinku vähättely tai stressi tai mikä tämä, että on vähän niinku kertynyt sellaista aikuisesta karstaa, mistä ei oikein osata päästää irti, mikä on vähän niinku turhaa. Että sellaisia, tiettäkö, niinku häntiä roikkuu tai ei välttämättä edes häntiä, vaan isoja pilviä ja kaapuja niinku yllä, mitkä jotenkin rajoittaa sitä oikeasti avautumista ja läsnäoloa. Tuli jotenkin hiljainen. Lähti aivot niin lähti. Tuli liikaa rajoitteita päällä puhuminen. No. Otetaan kulaus tässä välissä. Voidaan reflektoida. Mutta toi on ehkä sellainen, mitä itse on vaan huomannut monesti, että vitsi, kun olisi aikaa vaan, teettekö yhdessä vähän niin kuin puhallella ja ottaa niin kuin pari hyvää läpändeerusta vaikka joidenkin möötteen alkuun, eikä niin puskea sitä, tiettäkö, sekuntipelillä eteenpäin, niin siihen tulee niinku ihan eri, just se pilke, lapsenmielisyys, innovointi, uudet näkökulmat, eikä tule sellaista robottimaista suorittamista. Se on ne pikkumikro, sä sanoit tauoista, mutta pikkumikro sanat, eleet, stressin karistukset yhteisten kohtaamisten alkuun, niin sit siinä on jo se, no ne jo vähän enemmän niin kuin avoimet mielet, lapsenomaiset tyypit juttelee keskenään. Niin, sattuma hauskaa. Mä tänään postasin, meillä on yksi semmoinen yhden porukan semmoinen perjantai niin kuin kuulumischatti Slackin puolella. Ja just se, että niin kuin, no mitä mielessä tällä hetkellä, niin tämä meidän ryhmä on ollut aika hiljaa viime aikoina. Joo. Että niin kuin nyt tarvittaisiin vähän enemmän semmoista niin kuin keveyttä ja tämmöistä. Ehkä mulla oli tämä jo ajatuksena nyt sitten mielessä tämä meidän iltapäivän juttu. Mutta sitten mä kirjoitin tästä, niinku, että hei, että niinku, jos ei nyt puhuta työstä, niin puhutaan vaikka jotain ihan epäsovinnaista niin sanotusti niitä alajuttuja tai jotain muuta. Ihan sama. Mutta se, että niinku me puhutaan nyt tällä hetkellä liian vähän keskenään. Ja sinne sitten yksi ryhmään kuuluva kirjoitti, että joo, että en mä koe, että ollaan oltu niin kuin hirveän kaukana, on vaan ollut niin kiire. Ja mä jatkoin, että no niin just, että sen takia just, niin tästä, niin just se, että niinku, just sen takia, tai juurikin tämästä syystä, niin meidän täytyisi muistaa se, että niinku ollaan niinku toistemme iholla riittävästi. Ja kun sekin on sitä työtä. No se on siis nimenomaan. Kyllä. Just mistä on tänään koko ajan tietysti puhuttukin, niin se pitäisi ottaa niinku osaksi. Kyllä. Se on niinku, that's the point. Nimenomaan ihmisten kyky työskennellä yhteisen tavoitteen eteen yhdessä. Niin. Kaikilla on ne omat juttunsa. Toinen vetää toista ja niin päin pois. Kukakin hoitaa, kaikilla on omat tärkeät juttunsa. Vaikka ei meillä välttämättä ole ihan yhtä suurta yhteistä juttua, että mitä me ajetaan, mutta me ajetaan sitä kokonaisuutta kumminkin laivaa eteenpäin. Ja jokainen myös sellainen random fact vaikka, että hei, no vaikka on nyt rakentanut taloa tai olen tavannut sielunkumppanin tai mikä tahansa nyt onkaan se kuuluminen, mitä tyypit olisi voinut antaa Slackiin. Sä voit kertoa, jos tuli jotain muita kuin toi kiire. Mutta jokainen niistä on pikkuinen tiedonjyvä siihen, että sä ymmärrät tuota tyyppiä paremmin. Okei, sillä on vaikka tollainen elämäntilanne, ehkä sille on niinku parempi, että hommat tehdään tälleen. Niinku jokainen tiedonjyvä niin on kullanarvoinen. Ja mä itse ajattelen, että aikuisuudessa sellainen on hyvä juttu, mitä ehkä lapsilla ei niin paljon ole, että pystyy, tiettäkö, tosi niin kuin halutessaan holistisesti oppiin muista ihmisistä ja siitä niin kuin muodostaa sellaista niin kuin hyvää fuusio siitä, että no hei, miten kannattaisi yhdessä asioita edistää tai just ton tyypin kanssa edistää, mikä on se motivaatiotekijä tai mikä sille ei toimi tai muuta, että jokainen tiedonjyvä, niin se on huikeeta, se auttaa teitä niin kuin bondaamaan. Niin ja mitä enemmän asioista puhutaan ja sitten se, että kun ryhmä on semmoinen työyhteisötiimi tai vaan niin kuin joku sattumanvarainen kahvikeskustelu on se, että kun sä puhut, niin mä kuuntelen ennen kuin puhun. Vaikka nyt me kaikki tässä puhutaan, mutta Mutta myös siis se, että niinku tämä klisee, että 2 korvaa 1 suu, että niinku sä opit oikeasti kuuntelemalla. Mutta se vaatii sen, että se toinen puhuu. Että on se tila puhua. On se lupa olla omana itsenään. Sepä se. Siinä tilanteessa läsnä.
Ja kyllä se muista niin paljon hedelmällisempää, kun siihen keskusteluun saa sen kysymyksen, että miten sulla viime viikolla se juttu menikään. Siis ei siihen työhön liittyvää, vaan nimenomaan siihen, että miten ne lasten harkat saitte onnistumaan. Tai mikä sitten taloprojektissa onkin. Pääset kuittailemaan, siis joku on valmis. Niin, just näin. Ja siis kyllä mä ainakin tykkään itse. Mä teen itse hommia sillä, että mä suheeraan läpi organisaation tosi monen eri tahon kanssa, niin en mä halua mennä suoraan asiaan. Kyllä eka on se, että mitäs sulle, joko se koiran vatta on kunnossa tai mitä nyt ikinä onkaan ollut edellisellä kerralla just. Ja sama oli aikanaan itse asiassa, kun joskus tein konsultihommiakin. Niin kyllähän siinä nyt eka niin kuin tehtiin tuttavuutta. Haukuttiin toisten jääkiekkojoukkuetta tai jotain muuta vastaavaa, että niin kuin päästiin sillä tavalla, että no ihmisinähän tässä ollaan. Sepä se. Että niin kuin hoidetaan ne bisnekset kyllä sitten, mutta ollaan läsnä. Ja toi kun pysyttäisiin, että aikuisella tavalla edistämään asioita, mutta ihmisinä kohtaamaan koko ajan, niin siinä on niin kuin nätti fuusio. Ja nimenomaan ehkä niin kuin myös lapsenmielisinä ihmisinä, että siinä on se leikki ja pilke ja sellainen niin kuin innostus mukana. Sitä nyt ei niin kuin tolleen vaan synnytetä, jos on paljon asioita, mitä pitää työstää, mutta sitä kohti voisi ainakin pyrkiä mennä ja vähän sellaista niin kuin negatiivista aikuisuutta niin sanoisi samalla yrittää karistaa. Ja sitten positiivista lapsellisuutta. Niin, negatiivinen aikuisuus, positiivinen lapsellisuus. No, se on se. Kun vähän sitä himmaa toista ja toista pääsee balanssiin, mutta näinhän se kaikessa on. Niin, se on niin kuin se keinulauta. Että kyllä, niin. Se on se. Mutta mikä se on se jarruttava tekijä tässä, jos tämä on näin itsestään selvää tietyllä tavalla? Niin. Että niin kuin mikä painaa pauseja tai vetää käsijarrua? Hyvä kysymys. Mä sanoisin, että se menee helposti tuohon yhteen aihepiiriin muun muassa. Siellä on paljon tekijöitä, mutta muun muassa toi yksi asia, mitä tuotiin tänään pöydälle, tai no useampikin asia, mutta ihan vaikka toi kulttuuripuoli, mistä juteltiin. Että millainen se maaperä on niin kuin ihmisellä olla, työskennellä, kehittyä, kasvaa, oppia. Että jos miettii vaikka niitä päiväkoteja, niin siellä on aika nätisti pedagogisesti suunniteltu tämä kokonaisuus siten, että siellä on aikaa kehittyä, kasvaa ihmisenä. Siellä kun opetellaan tunnetaitoja, mitä mun minit on opetellut ja ne osaa 100 kertaa ne paremmin kuin meikäläinen. Pieni kertauskurssi voisi olla paikallaan. Joo, likewise. Mä oon pyrkinyt oppimaan sieltä ja kirjoista ja videoista ja kaikkialta. Ehkä ne nyt on vähän paremmassa hanskassa kuin muutamia vuosia sitten, mutta kehitystyötä tehdään. Mutta se on niinku se koko niin kuin päivän ja viikkojen perusta on siellä, että miten me ollaan. Okei, siellä on niitä yhteisiä tavoitteita, mihin suuntaan niin kuin pitää kehittyä, mutta se on suunniteltu fiksusti ihmisyyden ehdoilla, jatkuvan kehittämisen kasvuehdoilla, että hei, miten noihin tavoitteisiin nyt mennään, mutta sitten kun miettii vaikka bisneselämää, niin siellä tietysti tietyt mittarit, yleensä taloudelliset mittarit ohjaa se tekemistä, mutta ei ole ehkä liikaa pysähdytty miettiin nykytekemistä, nykytyöelämää, kyseenalaistamaan niitä toimintamalleja, prosesseja, organisoitumista. Että hei, onko totta, että näinkö näihin tavoitteisiin päästään vai voisiko niitä miettiä jotenkin uudella tavalla. Että sehän vaatii pysähtymistä ja aikamoisia remontteja, että pikkukokeiluillahan nehän niin kuin paljon ruokkii positiivista hyvää ja kun sitä pääsee laajentamaan organisaatioihin, niin se tuo paljon hyvää. Mutta itse ainakin väitän, että se on siinä toimintakulttuuri on se määräävä tekijä. Että jos miettii vaikka noita startuppeja, jotka saa lähteä ihan puhtaalta pöydältä kehittämään juttuja ja rakentaa ihan just oman näköistä meininkiä tai työelämää. Ja monethan on lähtenyt yrittäjäksi just siksi, että hei, että mä haluan rakentaa niin kuin just sellaista, mitä mä uskon, että menee niin kuin kestävän ihmisyyden ehdoilla. Ehdoilla, että tavallaan tuotteet ja palvelut tulee siinä sitten tavallaan rinnalla. Niin siellä tällaisia asioita, mitä me nyt ollaan keskusteltu, niin on tehty tilaa ja niitä mietitään koko ajan. Ja niin myös, niin kuin mä sanoin, niin monissa muissakin isommissakin yrityksissä kyllä Suomessa ehdottomasti. Mutta mitä kuulut kentältä, niin monesti se on siellä. Joo, kulttuuri- ja bisneksen clashtauksessa. Joka tuohon kulttuuriin on helppo lähteä kiinni se, että niin kuin miten sitä asioita ylipäätään hoidetaan. Mitkä on ne tavat. Ja
ennen kaikkea se, mä nyt en malta olla tarttumatta siihen, että pöydällä äsken tärisi puhelin. Totta. Kyllä. Saattapi olla minun, koska laitoin Kyllä. se silti äänettömän. Kyllä. Onneksi ei nyt soinut. Joo, kyllä. Mutta siis just tämä on tavallaan niin kuin tietynlainen semmoinen kulttuurillinen asia, ei pelkästään työ, vaan sen tämän niin kuin nykypäivän niin kuin yltiöinformatiivisen sosiaalimediakulttuurin se, että niin kuin kaikki tieto on milloin tahansa saatavilla. Ja tämä puhelin on hyvä esimerkki siitä, että meillä on semmoinen tietynlainen biassi siitä, että meidän pitää aina olla tavoitettavissa. Koska erilaiset tämmöiset niin kuin häiriötekijät sun muut, jotka tulee sitä kulttuurista, että jos se luodaan semmoiseksi, että niin kuin mä laitan sulle Slack-viestiä, niin mä oletan, että sä kyllä vastaat siihen viimeistään nyt tunnin sisään. Että se on niin kuin kiireellinen viesti. Ja aina sulle mä näen, että sä oot lukenut sen. Niin. Näkeekö Slackissa muuten? Oi, thank God. Se on hyvä. Siitä ei näe. Oletko lukenut vai et? Mutta tarkoitan vaan sitä, että kun tämmöiset häiriötekijät, niin nehän niin kuin, ne tappaa sitä kulttuuria. Että nyt mä en syyllistä sun puhelinta takaisin tässä asiassa. Mutta sait siitä hyvän vaan keskustelun. Mutta sain siitä aasinsillan sattuman kautta. Myönnä pois, sä soitit siihen. Kyllä, niin se mun puhelin on tuolla. Nyt kaikki web-kamerasta näkee. Että niin, mutta just se, että niin kun luodaanko semmoinen oletus, että sun pitää olla aina tavoitettavissa. Sun pitää niin kuin nopeasti reagoida tähän. Vaan voidaanko vaan luottaa siihen, että kun mä haluan nyt heittää pallon vaikka asiasta Pörnille, niin mä heitän sen pallon Pörnille ja se on niin kuin pois mun mielestä ja Pörni vastaa sitten, kun Pörnillä on siihen hyvä aika. Ja kuinka paljon eri asia on luovuttaa se pallo toiselle, että me ollaan tälleen niin kuin face to face. Niin, kyllä. Kun että se heitetään nopeasti Slackissa, että voiko tehdä tämän asian tai soitetaan ja sä keskeytät kuitenkin sen toisen henkilön, se on tekemässä jotain muuta. Onko hetki aikaa? No yleensä sanotaan, että on ihan pikkasen, joka tarkoittaa sitä, että sä oot menossa seuraavan palaveriin tämän jälkeen. Just näin. Niin et se kuitenkaan niinku, mutta sulla on se alitajuntainen paine, että no pitää mun tähän nyt kommentoida ja vastata. Mulla on tässä 3 minuuttia tehokasta. Niin, että kerro, koska se pitäisi oikein sanoa, että ei ole aikaa. Niin, että mä niin on. Vaikka ja se pitää se ympäristö olla se ja just se, niin kuin se työyhteisö ja se kulttuuri semmoinen, että kun yksi tärkeimmistä asioista on sanoa ei. Ei sun tarvitse olla joka paikassa. Ja sen lapset tekee hyvin. Sen en tee. En tukka syömään, en tuu. Nimenomaan. Tuossa ollaan olennaisuuden äärellä, kun jää tilaa aikaa. Tiedättekö, edes mielessään leikkii, innovoida, olla parempi versio itsestään ja myötätuntoisempi ja humaanimpi. Ja tiedättekö, saada kirkkautta ajatteluun. Ja just sitten palataan oikeastaan siihen, kun Pörni aikaisemmin puhuit sitä, että oliko ok etäpäivänä tehdä sitä sai tätä. Niin on, mutta se on oikeus tulla myös toimistolle ja käydä käveleen 3 korttelia ympäri tuossa. Niin kuin pitää palaveri, taikka pitää tauko, aivan sama. Jos sulla on slotti, älä tunne pahaa omaa tuntoa siitä, että sulla on slotti. Eli se on enemmänkin tärkeää, että sulla on niitä slotteja siellä, jolloin sä saat innovoida ja leikkiä. Ja miettikää aikuisina, kuinka siistiä oikeasti. Ollaanko me unohdettu vai onko siitä, kun ollaan täytetty 18, niin ihan liikaa aikaa, mutta just, että saa niinku päättää omista menemisistään ja tekemisistään ja on se valinnan vapaus asioihin, niin sitten jotenkin monesti tuntuu, että se niinku konseptina jotenkin unohtuu siinä työpäivien tiimellyksestä. Oikeasti aikuisuutta on, että sulla on vapaus määritellä sitä kalenteria, just sanoa sitä eitä. Siis tästä, se ei ole itsekästä, se on fiksua tyypit. Joo, tästä mainio esimerkki. Oltiin kerran, tai ekaa vai tokaa kertaa, Baspas-nimisessä ravintolassa ei maksettu mainos. Niin en ole muuten käynyt. Joo, kannattaa. Kyllä. Niin kuin, ei, tämän jälkeen tämä on maksettu mainos. Sen verran. Tämänkin jakson sinulle. Niin, jos Niki oot kuulolla, niin kyllä, tämä tulee yksi asiakas. Mutta niin oltiin sinne syöty ateria, loistava kokonaisuus. Ja sitten välillä tuli kysyä, että mitäs jälkiruoka. Niin vaimo totesi, että joo, kyllä kiitos. 1 salvia voi pasta. Jälkkäriksi? Joo, koska mä haluan syödä jälkkäriksi halvia voi pastan. Ja mikä on parempaa aikuisuutta kuin se, että sä syöt alkuruuaksi jälkiruuan ja vaikka jälkiruuaksi pääruuan tai välipastan. Ja se oli ihan loistava jälkiruoka. Siihen niin kuin ravintola vie toi sillä lailla, että hei, oli niin hyvä valinta, että tuotiin sulle tähän sopiva semmoinen pieni aperitiivi, tiedätkö, siihen messiin. Wow. Niin, no mutta siis mikä parempaa? Note to self. Mä oon just poikaystävän innottomana ryhtynyt sokerittomalle elämäntavalle, niin mä taidan syödä jälkkäriksi seuraavan kerran. Salvia voi pasta, paitsi gluteenittomana mulla on se. Mutta wow. Ne on näitä.
Mutta just tämä because we can. Niin. Tiedättekö, jotenkin se on voimaantuminen ja tollaisten asioiden tajuaminen siinä, kun tuntuu, että ei muka voi vaikuttaa asioihin. No viimeistään omilla jaloilla jokainen voi vaikuttaa asioihin, mutta tiedättekö sellaista, niin kuin, että näe sitä, niin kuin niitä omia mahdollisuuksia, järkeistää sitä juttuja, sun päivää ja kalenteria ja kohtaamisia ja työnkuvaa ja mitä tahansa. Ja vielä on kaiken maailman kikkuloita ja tekoälyjä ja muita, jotka voi auttaa sitten vielä niin kuin tiettyjen asioiden karsimisessa. Niin. Ja tuosta voimaannuttamisesta on kyllä pakko heittää palloa Pörnille. Pörnillä on semmoinen slogani ollut tässä vaikka ja kuinka kauan. Innostuneisuudesta. Innostuneisuus, niin, koska siis se, että kyllähän se nyt on. On. Se, niin kuin, se on sun pitää nyt sanoa se, mä en voi sanoa sitä. No siis innostuminen ruokkii onnistumista. Niin. Ja onnistumisen pitäisi ruokkia innostumista. Kyllä. Ja sitten kun se on niin yksinkertaista, että niin kun saa sen innostuneisuuden, niin Niin, ja toihan on sitä voimautumista, se on sitä rohkeutta. ja se voi olla niin kuin parempi, kun joku just on sanonut sitä, että vieraantuu tämmöistä sanasta kuin voimaantuminen, että se on niin kuin ärsyttävä termi, mutta innostuminen, sitähän se on niin kuin, että niin kuin sä oot innostunut tekemään jotain, niin sehän, se on niin kuin hienointa, mitä voi olla. Parasta polttoainetta kaikille, kaikkeen. Ja sitten se on yleensä niin kuin noloa, että jos sä oot niin kuin aikuinen ihminen, joka on innostunut jostain. Niin. Toi on validi pointti. Ja sitten penskat, nehän jatkuvasti innostuu. Lähdetäänkö koirapuistoon? Joo. Ja niin kuin se sama sanoako sen koiralle vai lapselle, mutta saada semmoinen avoin mieli ja seikkailuhalu. Hei, come on, niin kuin teettekö jokainen päivä on lahja ja okei, tämä menee nyt ehkä vähän liian kliseiseksi, mutta niinhän se ihan oikeasti jokainen on. Jokainen päivä on seikkailu. Jokainen päivä on seikkailu. Onko tämä Hugo Peikko, mistä alussa autettiin tämä en näeks metsään? Niin, kyllä. Tarvitset vain lankapuhelimen, missä on numeronäppäimet. Jonnet ei muista. Kyllä. Mutta toi on innostumisen jalotaito, niin sitä kun jokainen pystyy siitä arjestaan, tiedättekö, löytää vielä naksun verran enemmän, jos tuntuu, että alkaa puuroutua tekeminen ja ajattelu ja oleminen ja kohtaaminen. Kyllä. Niin. Ja sitten kun tosta saa niinku ikään kuin kiinni, mä oon itse huomannut, että mulla on vaan sen viimeisen parin vuoden aikana ruvennut toi ehkä jollainen pörnismi sieltä iskeen toi. Mä oon jurruttanut sitä niin monta vuotta. Niin se on hyvä, että se kantaa hedelmää. Mekin on nyt 10 vuotta tunnettu, niin kai se nyt rupeaa katsomaan. Hämäläinenkin yhtäkkiä oppii. ei vaan sinne joku idea. Tyhmä tamperelainenkin oppii, niin kuin, hemmetti, se on viksuja puhunut. Mutta siis se, että kun just toi, mitä vähän niin kuin molemmat puhuitte, sitä mitä Ilonenkin sanoi, että just niin ne pienimmistä asioista, ne tarvii olla aina niin kamalan iso. Että siis se, että niinku sä niinku sukkaa poimiessa näet sen kengän, joka oli siis hukassa. Oli siellä kaapin perällä, kun mä pistin siinä vaatekaapissa niitä pyykkejä. Kyllä sä tiedät. Joo. Niin, etkä oikeasti tiedä. Ei, niin, se nyökytellään. Se kuuluu tehdä niin, se kuuluu. Niin, koska et aikuinen. Just aikuinen tietää kaikesta. Joo, mä kuulen, mä ymmärrän sun. Ei mitään, mistä se puhuu. Mutta se, että niinku, ne on niitä tosi pieniä juttuja. Että kun siis niistä pitää osata nauttia. Se, että niinku saat jonkun täskin tai keksit jonkun idean ja näin, niin ota siitä se rohkeasti se innostuminen. Kyllä, ja onnistuminen. Ne. Ja sille aikaa. Ja sille aikaa. Eikä ole väärin sanoa sitä ääneen. Ei ole. Siis hell yeah, kun sen sanoo itselleen. Ne. Taputtaa virtuaalisesti itseään olkapäin. Niin. Siis niin. Tai sanoo sen ihan ääneen jollain foorumilla. Hei, kuulkaa. Kävi tämmönen juttu. Löysin kadonneen kengän, kun pistin sukkia kuivuun. Aika jees. Hyvä fiilis. Mitäs teille? Niin. Ihan hyvin. Tässä lähti ei liity yhtään mihinkään. Joo. Mutta silti semmoinen, että lukee siitä, niin ainakin mulle tulee fiilistä. Ai, toi oli tolle joku juttu. Vähän höntti. Ihan kiva, että jako. Mutta hei, niin just tähän on pakko iskeä, kun sä sanoit, että vähän höntti ja sitten Pörni sanoi aiemmin, että no niinku innostuneisuus, onko se niinku kuinka vakavasti otettavat voidaan pitää vähän just hönttinä tai höpsönä tai näin, niin voi ei, tosi surullista, näinhän se on, mutta vähänkö surullista, että innostuneisuus monesti myös voi tarkoittaa, esimerkiksi mä oon itse huomannut työelämässä, että jos on tosi innostunut, niin porukka voi jopa alkaa kyseenalaistua sun asiantuntijuutta. Tiedätkö, oot sä vähän sinisilmäinen ja tiedätkö tollanen, että jos sä oot noin innostunut tosta ja tollasella meiningillä posilla pusket juttuja eteenpäin, että jotenkin sun analyyttisyys selkeästi nyt sit on niinku taka-alalla.
mikä homma. Mutta sen takia justiin se, että niin kukaan meistä ei ole yrittäjä, me ei tehdä yksin vaan hommia. Sen takia me ollaan niin kuin esimerkiksi nyt työyhteisö. Niin siellä on ihmisillä erilaisia rooleja. Siellä on joku se, joka innostuu. On se vähän höntti. Hemmetin hyvä, että on. Joku, joka ajattelee vähän rationaalisemmin, taikka esimerkiksi lukujen kautta saa kiinni, että no hei, kaupallisesti toi voisi tarkoittaa tota tai tota, ja no hei, markkinoinnin näkökulmasta tämä voisi tarkoittaa tätä ja tätä, ja no hei, myynti pystyisi nappaan tosta kiinni. Ei just siitä ideasta, että perustetaan taivaalle kukkafarmi, joka nyt oli se alkuperäinen niin kuin go with the flow. Niin, olisi voinut olla mun yksi idea. Mutta sitähän se vaatii. Ja kun siis se, että niin kun, jos sulla on joku idea, niin liian usein ajatellaan, että se pitää olla niin kuin sitten, että no miten tästä sitten eteenpäin. No ei mitään hajua. Niin, tai miten tämä tehdään. Niin, en minä tiedä. Onko tässä mahdollista? En minä tiedä, mutta eikö se olisi aika makeeta? Mutta sekin on lisäarvoa maailmaa, että sä oot niinku tuonut sen ilmi ja sanottanut se. Tiedättekö, saadessamme runsautta. Niin, ja joskus se on oikeasti, se on vaan niinku kirjaimellisesti niinku P-aska-idea. Oho. Mutta siitä joku voi napata kiinni. Että no hei, toi nyt ei ehkä niinku sillain toimi, mutta miten se ajattelee tämän kautta? Että se, että jos sä oot vaan niiden hönttien heittomerkeissä, mä täällä hosin ilmaa, niin ideoittaisi kanssa hiljaa, niin eihän niistä synny ikinä yhtään mitään. Ei. Sen takia pieni disclaimer, kuitenkin mä oon myös yrittäjä. Sanoit, että meistä ei kukaan ole yrittäjä. Aivan, ja mullakin on pöytälaatikkoyritys. Eli se oot sinä. Korjataan, minä olen ainoa, joka ei ole vielä yrittäjä. Vielä? Niin, vielä. No, mä haluaisin joskus omistaa ravintolan. Se on miten tämä äskeinen paspas, että tämä ravintolajuttu liittyy yhteen? Oliko se ei liity mitenkään. Mietit, voisiko jälkiruoat olla tämmöisiä? Ravintola, missä niinku ruoka-annokset toista päin. Mulla on rekisteröity toiminimi kyllä ollut jo viimeisen vajaa 10 vuotta, mutta siitä mä en nyt puhu tässä sitten. Se on seuraavassa episodissa. Se on seuraava jakso. Silloin kuuntelemaan. Disclaimer. To be continued. Next time. Mutta niin, siis voisiko vetää yhteen vielä vähän meidän ajatuksia tuosta asiantuntijoista? Pystytkö tässä tekoälyä tästä suoltaa sen? Molemmat katsoo Ilonaan kerran. En mä pysty. Mä ajattelin Pörri, tää oli sun homma. Meidän tuli hyviä sloganeita. Mitä se oli? Niin. Mitä otetaan aikuisuutta pois ja enemmän lapsellisuutta. Positiivista lapsellisuutta, negatiivista. Negatiivista aikuisuutta, eikö se pois aikuisuutta. Jotenkin tämän se meni. Negatiivista aikuisuutta, positiivista lapsellisuutta. Niin. Eikö se olla? Oli, kyllä. Joo. Ja sitten oli se, että niin kuin, miten se nyt meni? Jos leikki on lapsen työ, niin voiko työ olla aikuisen leikki? Kyllä. Joo. Kova. Näitä paitoja voi ostaa sieltä meidän verkkokaupasta. Joo, kyllä. Koot S-4XL. Saatavilla ensi Anteeksi, viikosta. XS. Pahoittelut, kyllä. Mutta huomaatte, että kun mä oon ainoa se, joka en ole yrittäjä, niin kuin, en osaa ajatella, että riittävän pitkälle. Niin. Onneksi meillä on täällä erilaisuutta mukana, niin kuin puhuttiin, niin siinä on voimaa. Tämä on se meidän biodiversiteetti. Kyllä. Ja aikuiset osaavat katsoa, että mikä on paras kompa. Niin, erilaisia kyvykkyyksiä. Niin kuin nyt tässä podissakin paitsi, selvästi että jos olisi tuli. vaan pelkästään niitä 3 XL, nehän sopii silloin kaikille. Niin sopii. Näin lapsenmaisesti itse ajattelisin. Kyllä. Totta. Kyllä. Hyvä pointti. Siitä tulee paituli. Niin, paituli. Se on muuten hieno sana. Kaikki paidot on paituleita. Ja toivottavasti Pörni on muuten sitten ennen tämän jakson ilmaannuttua, niin koodannut meille tällaisen verkkokaupan. Sehän löytyy. Mehän kerrottiin, että me ollaan ATK-maailmassa töissä, niin totta. Kyllä meidän jostain löydetään tämmöinen kaveri, joka koodaa. Aina nyt verkkokaupassa. Kyllä jokaisella aikuisella pitää verkkokauppaa. Kyllä. Mutta en mä tiedä, ehkä jotenkin semmoinen kantava ajatus, että ei se ole nyt niin justiinsa. Älkää ottanut liian vakavasti. Niin. Mitään. Varsinkaan itseänne. Just näin. Saatiko tätä podcastia? Niin. Jos tänne asti olette päässyt, niin huomannut, että ei mekään oteta. Näin on. Niin. Ja te voitte mitata, että jos tämän jakson pituus oli 48 minuuttia, niin Pörni ei leikannut mitään tästä pois. Onko se niin kauan puhuttu? Joo. Oho. Herra. Mähän sanoin, että 20 minuuttia alku. Se epäiltä riittääkö vartti. Tai olisiko vartti ollut. Mutta kiitetäänkö me tässä vaiheessa? Ei, meillä on ehkä muuta sanottavaa tähän hetkeen. Ei. Iso kiitos. Kiitos. Vau, olipa siistiä. Mutta kiitos teille. No niinpä. Juu. Hei, pitäisikö pikku praisu tähän loppuun, mitä Samppa tuossa aloitteli? Mitä mä puhun? Kehukierros. Kehukierros.
Mä voin aloittaa. Aloita vaan. Siis Samppa, niin kuin kävi ilmi äsken, ihan upeita, kristallinkirkkaita lausahduksia, sloganeita keksit. Sä olet nyt meidän slogan-mestari tästä eteenpäin ihan oikeutusti ja Pörnin työskentely tuolla johtojen kanssa johtomiehenä pöydän alla podcastin alkuun, niin oli jotenkin sellainen, että vitsi, kun olisi ollut kamera mukana, että siitä niin kuin näkyy sun paneutuminen yksityiskohtiin ja kyky mennä mihin vaan yhteisen tavoitteen vuoksi. Ja mä voin tästä laittaa niinku slogan, että jos teidän yrityksessä johto vinkuu, niin kutsukaa mut paikalle. Kyllä. Pörni, poistan johdon vingunnan. Ei kyllä mä niinku vastaavasti haluan kyllä kompata niinku Pörnille iso kiitos. Ei pelkästään teknisestä, vaan siitä, että olet just sinä. Huipputyyppi ja sun kanssa on aina ihan sama mitä, niin on kivaa. Sehän se on. Sehän se on. Niin, no se on helppo sanoa. Näin se vaan on. Näin se on. Ilonan kanssa me ei ole niin kauhean aikaa vielä tunnettu, mutta sitten tuntuu, että me on taas tunnettu aika pirun pitkä. Sielutasolla. Sielutasolla, että on joo. Mä oon sitten erinäköisiä lounaita ja meillä on ollut aina mukavaa ja Kyllä. sun kanssa on kyllä ihana olla läsnä. Mahtavaa. Kuin myös. Ja mä haluan kiittää teitä molempia. Siis mun mielestä aina kun löytää semmoisia hengen heimolaisia, niin se on niin kuin maagista. Tää on nyt tällä Komplavilla toinen kerta, kun istutaan tässä samassa huoneessa ja nyt me ollaan puhuttu päälle 40 minuuttia, niin se kertoo jotain. Silloin tietää, että tuntee toisen, vaikka ei tunne toista. Niin, nimenomaan. Ja kohtaa toisen, vaikka ei tunne toista. Kyllä. Over and out. Seuraava kerta. Until. Laitetaan lopputunnari tähän. Joo. Tämä on muuten hyvä tämä lopputunnari. Mä otan niin olla mielelläni sen.